Heippa, minä olen syömies. Joo, esitän siis teille minun ruokalista. Mie kuulkaa saa syödä moottoreita, mie saa syödä pakoputkeja, mie saa syödä auton ratteja, mie saa syödä vaihdelaatikkoja ja sit mie saan syödä... Voi että, mie en taida enää muistaa. No, näkemiin. Voi itku. Hääpari eksyksys. Mennään nyt Tauno takaisin sinne kuplalle ja lähdetään sinne Karisialle. Me menen nyt Kaljalle. Ei kun mennään nyt sinne Karisialle. Turpa kiinni, mä menen Kaljalle. Tauno! Sammakkomies valjaisussa. Hei, mä olen MTV3 Karpovalla on asiaa. Monenkas hehtaarin meressä sä asut? Mihin siellä sun kotiin? Voi vittiä, tästä ei saa mitään selvää. Voi perkele, lopeta jo. Pahin kiusaaja. Mitä on tapahtunut, kun Tammi itkee? Ei yhtikäs mitään, tuo nyt vaan tykkää rääkyä. Sinä löit häntä. Nyt jäät jälki-istuntoon. Odottakaa, kaivan pulpetistani jätimatista. Nyt kuolet senkin vinohammas. Voi Rippa, tuolta tulee Timotee Toivonen. Leila minun nyt periköön. Nyt lähet kuule jälki-istuntoon. Sinäkin kuolet senkin kaljamassu. Voi Rippa, tuolta tulee Sinikka. Nyt tuli kiirus. Mitäs pojille? Rahat tänne! Jaa, vaha, tässä on kato suksivahaa, tällaista sinistä hierotaan Kassa! Massa! Kyllä multa kyllä massaa löytyy, kyllä vaikka muille jakaa. Kassa auki! Massa hauki! No, kyllä meillä piti olla täällä jotenkin 800 grammaa. Pistetäänkö 800 grammainen hauki vai mitä? Ei mitään! Best body man. Terve! Me ollaan maailman vahvimpia miehiä! Tossa on Pertti ja mä olen Erkki. Mitä odottanut? Hiljaa! Mä vähän opetan En oo mitään ottanut, en oo ikinä mitään ottanut. Sun olis pitänyt väistää. No me lähdetään nyt treenaamaan. Keijo show. Kukas meillä täällä tänään? Joo, minä olen taideakatemian maisteri. Plää. No minä olen laatinut isonkin romaanin tällaisesta nykytaiteen ensiaskeleita ja se kertoo tällaisista... Niin, se kertoo erilaisista asioista, mitä nykytaiteen... Keijo. Kukas meillä on tänään uhrinamme? Mä olen laatinut ison romaanin tällaisesta nykytaiteen ensiaskeleita. Se kertoo tällaisista erittäin tärkeistä asioista, mitä käyttää nykytaiteen... No minä olen matsia! Matsia! Keijo. Tämä kertainen Keijo show. Voihan Ritva. Terve pojat! Mitäs tuumaatte? Mitä säästökö nu horaalet oikein? No sitä mä oon hankkinut uuden kuvan. Älä! No, montako
oikein joudu maksamaan? No, näytä siihen minullekin se kuva. Kattokaas! Voihan Ritva, kun on julma. No, sitähän mä. Mitäs tuo on sitten esittää? No ettekö te nyt näe? No taivas selvä kobrakäärme. Kun eiköhän meidän poikien pitäis lähteä takomaan niitä prikkoja. Älä sä jää säästötyö tänne, niin mä käyn hakemaan sulle peili. Voihan Ritva! Lauri Koljonen. Kalle Mäenpää. Henri Saranpää. Jere Pete Leppälä. Tommi Paavola. Tämä oli Lärvit.